Kysymys itse asiassa, mä sanoisin jopa, että 80% organisaatiosta on niin kuin laajasti, melkein kaikki julkaisujärjestelmät tekee tosi hyvää työtä, että keskimäärin ne on niin kehittynyt markkina, mutta 20% organisaatioista ja varsinkin vähänkin isommat organisaatiot, niin on tosi iso ero siinä, että minkä julkaisujärjestelmä ottaa. Että jos sattuu ottamaan vääränlaisen julkaisujärjestelmän, joka ei sovellu siihen omaan käyttötarkoitukseen, niin sitten tulee itkua ja hampaiden kiristystä ja isoja kustannuksia ja kaikkea, mutta parhaimmillaan, jos saa hyvän järjestelmän, joka tosissaan tukee sitä omaa toimintaa ja se kehittyy hyvään suuntaan, niin sitten on niin kuin kiva tehdä verkkoa. Kyllä se aika harvoin on siitä julkaisujärjestelmästä oikeasti kiinni, että verkkosivut epäonnistuu tai niitä koetaan huonoksi. Mä sanoisin sen, että julkaisujärjestelmiltä odotetaan ihan hirveästi asioita ja monesti ne odotukset on nimenomaan se probleema. Että odotetaan, että tämä julkaisujärjestelmä ratkaisee kaikki verkkomarkkinointiongelmat ja se auttaa tuottamaan sisältöä maagisesti ja kaikkea mahdollista. Että kyllä se on vaan niin kuin työkalu, jolla saadaan se saitti pidettyä kunnossa ja vauhdissa. No tavallaan mä oon siinä mielessä samaa mieltä, että mä oon nähnyt hirveästi julkaisujärjestelmän vaihtoprojekteja, jotka ei ole kyllä mennyt ihan putkeen. Ne on voinut tavallaan projektina mennä hyvin, mutta mun mielestä julkaisujärjestelmän vaihtaminen pelkästään ei ole hirveän fiksu operaatio. Se tulee yleensä kalliimmaksi kuin ne hyödyt. Et se ei ole järkevä operaatio. Mutta sanotaan näin, että kyllä jos julkaisujärjestelmältä tai siltä verkkopalvelulta todella haluaa tehoja irti, haluaa tehdä verkkoliiketoimintaa, niin kyllä silloin kannattaa pistää se saitti uusiksi ja pistää uuteen kuosiin. Ehkä kokonaisuutena mä sanoisin, että nyrkkisääntö on se, että älä koskaan vaihda julkaisujärjestelmää pelkästään, vaan tee samalla myös konseptiuudistus.